No niin, moro. Viime videossa mä näytin, että millä tavalla sä voit käyttää iloisesti randomia ja päästä nopeasti joihinkin äänellisiin tuloksiin ja se sitten edistää tavallaan sun tuottamista. Pitää mielenkiinnon ja antaa sulle semmoisia iloisia yllätyksiä. Tässä on kertaus. Otat vaikka meldin, avaat makrot, makrotat eri parametreja sun synasta. Rupeat soittaa sitä ja painat randomia. Ihanaa. Tällä tavalla me saadaan nopeasti saiklattua erilaisia soundeja. Taivas on rajana. Ja sitten, jos sä päätät, että okei, sä et halua, että filtteri menee kokonaan auki tai kiinni, pistät mapin, painat mappia ja etit tuolta filterin noin ja toisen filterin noin, niin sitten se antaa niinku niille sen toiminta-alueen, kun sä painat randomia. Noin. Sama juttuhan pätee efekteille. Mä oon täällä valmistellut pienen effect rackin ja mä haluan tehdä tänään niinku multi-effect rackin, jonka mä voin heittää aina niinku synien perään. Mulla on tässä meldi auki ja sitten mä oon heittänyt 4 efektiä kaikki omiin ryhmiin ja makrottanut ne. Ja mä voisin ottaa tästä vaikka vielä yhden efektin, joka olkoon vaikka korpus. Aika makea efekti. Noin, mä gruuppaan sen, avaan tuolta sen diskreetit makrot ja sitten näpytellään täältä kamaa sinne ineen. Ota vaikka toi. Näihin kannattaa käyttää aikaa ja tutkia, että mitkä todella toimii, mutta tää on niinku for the sake of demonstration. Noin. Mällä-foona mounttiin. Voi olla hauskaa reittiä tietysti. Noin. Nyt kun mä painan randomia, niin korpus vaihtaa paikkaa. Kun mä painan randomia, niin beat repeat tekee mitä haluaa. Ja kaikki nämä tekee ihan mitä itse ikinä haluaa. Mutta tämähän on tosi raskasta silleen mennä läpi ja painella tätä randomia joka ikisessä, niin valitset kaiken, gruuppaat kaikkien omat groupit gruuppeihin, eli kannen kolosen kun syvenee ja avaat täältä makrot. Sitten sä painat keymap, eli command K, naps, pääset sitä kautta keymäppäykseen ja sitten keymapataan vaikka kaikki randomit ykköseen. Et sä et välttämättä halua tehdä, kun sä teet sun hienoa multi-effect-trackia, koska tää yksi näppylä muuttaa nyt joka ikisen mahdollisen parametrin. Mutta jälleen kerran for the sake of demonstration. Noin. Nyt kun mä painan ykköstä mun keyboardista, niin katsokaa mitä tapahtuu. Joka ikinen efekti muuttuu ja vaihtaa paikkaa. Ja katsotaan mitä se soundillisesti tekee. No ainakin outouksia. Jos sä haluat tähän enemmän kontrollia, totta kai. Jos sä haluat tähän enemmän kontrollia, mitä sä todennäköisesti haluat, niin sä pistät randomit kaikkiin omiin makroihin. Esimerkiksi jos mä haluan löytää jonkun kivan meldi-soundin ja mä haluan pitää siitä kiinni, niin se on ihan hyödyllistä, että vaan meld muuttuu silloin, kun pyydetään. Ja okei, jos mä löydän kivan soundin, no niin, tää on hyvä. Oikeasti aika hyvä. Ja sitten mä mietin, että okei, no nämä F-ot on vähän tylsiä. Painetaan eri F-uja päälle. Nips naps. Hieno homma. Nähdään ensi videossa.